Ponalla on tänään taas vapaa päivä, kun en saanut kengittäjää paikalle ja ajattelin mennä katsastaa ton Kyläkorven ratsastuskoulun. En oo siellä ennen käynytkään, mutta en oo kuullut mitään muuta kuin hyvää, niin ehkä on aika käydä katsastamassa, että mikäs paikka se oikein on. Katsotaan löydänkö mä perille. Täällä on tunti takana ja mä lähdin ajaa Poria kohti. Aivan ihana paikka. Todella siisti. Ihana hevonen. Mulla oli semmonen Amur-niminen semmonen ruuna. Tosi ihana. Semmonen vähän barokkihevonen. Mä muista, ei se Lipitsa ollut. Mä muista minkä rotunen hän oli, mutta aivan ihana paikka kyllä. Että olen kyllä onnellinen, että tulin kokeilemaan. Ja Annahan voitti tosiaan tämän palkinnonkin, oliko se 2014, että hän on vuoden ratsastuksen opettaja, niin olin todella tyytyväinen, että ehkä voisi jatkossakin tulla joskus poikki aina kun Pona on saikulla.